Nice to meet you. Hauska tavata. What's your name? Mikä sinun nimesi on? My name is. Minun nimeni on. Where are you from? Mistä olet kotoisin? I am from. Olen kotoisin. What do you recommend? Mitä suosittelet? That's interesting. Se on mielenkiintoista. What is that? Mikä tuo on? Could you repeat that? Voisitko toistaa? Could you help me? Voisitko auttaa minua?